cards on all someone. Hyvä. Hyvä. Tämä on kevyttä kamaa, saatana. Saat meitä vähän paremmin ottaa. Niin. Joo. Joo, se tulee helposti vielä. Ei ne kupit, ei tarvi olla sakaa. Ei, kyllä se voi nostaa ilman niitä. Lisää painoa. Vähän pyörii alta pois. Keni, Kirkkonummen nyrkkeilykerho, 12 vuotta. Europintsin leveys 45 milliä, painoa 43 kiloa, 230 grammaa. 40 kiloa, 650. Toinen perä. No niin, olihan siellä miestä, saatana. Oho. Peace.